tärkeä raamatutunnin aihe tänään. Ja tämä aihe on syntynyt nyt siitä, kun Soinissa olin 20 vuotta sitten työntekijänä ja kirjoitin sitten sellaisen pienen kirjasen kuin Pyhän Jumalan armo. Ja tämä oli sellainen pieni painos, joka myllykunnassa painettiin ja se loppui hyvin nopeasti. Ja nyt se tuli sitten vasta Alajärven lähetystorilta, löysin sitten tällaisen vihkosen. Mä luin sen uudestaan tämän kirjasen ja huomasin sen, että tämä on vielä paljon ajankohtaisempi kuin tänään, mitä oli silloin 18 vuotta sitten, kun se vihkonen oli kirjoitettu. Pyhän Jumalan armo. Ja ajattelin, että mä pidän tästä nyt raamattuunin tällaisen otoksen tästä vihkosesta. En tiedä, kuinka paljon tästä ei ottaa, mutta en nyt voi pitkään kuitenkaan jatkaa tunnissa yhdellä raamattuunilla kaikki alkuvaa voi käsitellä, mutta toivottavasti saan sellaiset pääkohdat nyt esiin, että meille tulisi kirkkaaksi tämä Pyhän Jumalan armo. Raamattuhan sanoo, sillä toinen Pietarin kirje, ensimmäinen luku, jakeet 2 ja 3, ensinnäkin näin, että armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta. Eli Jumala haluaa, että tämä armo ja rauha meidän uskovien sydämissä se lisääntyy. Ja nyt varsinkin, kun me ollaan tällaisessa ajassa, Jeesuksen tulemus on hyvin lähellä, Suomen Sion suurimmalta osalta nukkuu, vaikka aika on näin todella vakava. Ja sitten myös tämä armon käsitys, niin se on jollain lailla vinksattanut. Jumalan armo on äärettömän pyhä asia. Ja Jumala on armollinen Jumala. Mutta Jumalan armoa myös käsitellään hyvin paljon väärin, ja sillä johdetaan ihmisiä harhaan. Ensinnäkin, kun ajatellaan koko Jumalan luonnetta, niin Raamatun päähuomio Jumalan luonteesta on pyhä. Siellä serafit ja enkelit kerran, kun astutaan kirkkauteen, niin jatkuvasti sanovat pyhä, pyhä, pyhä. Ja tähän Jumalan pyhyyteen sitten sisältyy Jumalan rakkaus. Jumala on armollinen, Jumala on vanhurskas. Jumala on myös kiivas Jumala. Ja tämä vanhurskaus käsittää sitten sen, että Jumala ei katso asioita sormien läpi. Ja sen tähden hän joutui lähettämään myös Jeesuksen Kristuksen tänne maan päälle kärsimään hirvittävää kuolema meidän syntiä tähden Jumalan uhrikaritsena. Ja kun nämä asiat sitten kootaan tähän pyhän Jumalan armo alle, niin me nähdään, että kuinka valtava luovutus ja uhraus Jumalalla oli antaa oma poikansa. Tämä nostaa hiukan sitä Kristuksen uhria siihen asemaan, mitä Jumala haluaisi, että me sen ymmärrämmekin olevan. Otan monia Raamatun kohtia tähän, koska Raamatun sanahan on sitä vahvaa ruokaa. Ja siskolla oli vahvaa ruokaa tuossa alussa, koska hän luki Jumalan sanaa. Jumalan sana on aina vahvaa ruokaa. Ja se on meidän hengelliselle ihmiselle, sisäiselle ihmiselle äärettömän tärkeää. Psalmi 103 ja 13 kuuluu näin. Niin kuin isä armahtaa lapsiansa, niin Herrakin armahtaa pelkääväisiänsä. Ja psalmi 147 ja 11 sanoo näin. Herra mielistyy niihin, jotka häntä pelkäävät, jotka panevat toivonsa hänen armoonsa. Eli tässä tulee nämä kaksi tavallaan niin kuin ääripäätä nyt, ja nämä armon ydin heti näissä jakeissa on selville se, että kuka ensinnäkin armoa tarvitsee. Pelkääväinen tarvitsee armoa. Sellainen tarvitsee armoa ja myös sydämestä etsii armoa, joka huomaa ja tajuaa sydämessään sen, että minä en ole kelvollinen Jumalalle, minulle käy huonosti. Jos minä kuolen tässä tilassa syntinen ihminen, kun Jumalan pyhä henki lähestyy, niin hänen pyhyytensä osoittaa tälle ihmiselle sen, että tilanne on huono, ellei Jumala armahda sinua. Näin kävi minullekin silloin, kun 79 vuonna siellä kamppailin. Tuli kova synnintunto. Ja se synnintunto vaan lisääntyi ja lisääntyi. Ja tuli tällainen epämääräinen etsintä, että minä tarvitsen armahdusta. En ymmärrä, millä tavalla se tuli, mutta tällainen sisäinen kaipu oli, että tässä tarvitaan nyt jotain Jumalalta sellaista myötätuntoa, koska tilanne on näin vakava. Pelkääväinen ihminen tuntee syyllisyytensä ja sen tähden tämä psalmi 47 sanoo, tähän on kiteytetty valtava asian syvyys. Herra mielistyy
jotka häntä pelkäävät, jotka panevat toivonsa hänen armoonsa. Eli tässä tulee se tilanne, joka yleensä tulee silloin, kun Jumala kutsuu ihmistä. Sinun kohdalla on käydä aivan näin saman kuin minun kohdalla. Toisella se vaan ei ole ehkä niin voimakas tämä synnintunto ja tällainen armoetsintä, mutta joka tapauksessa ihminen ei voi uudesti syntyä, ellei se tarvitse armahdusta Jumalalta. Jos ei se tarvitse mitään, niin ei se edes etsi Herraa. Koska tämä etsintä lähtee siitä, kun Pyhä Henki lähestyy ihmistä ja Jumalan kaipuu ja tällainen Jumalan pelko alkaa syntymään sydämessä, että mihinkään minä joudun. Tai jollain tavalla kuitenkin tämmöinen ajatus tulee siitä ikuisuudesta esiin, että minun asiat ei ole kunnossa. Ja Jumala mielistyy tällaiseen tilanteeseen. Tänä päivänä oikeastaan suuri ongelma minun mielestäni se, että kun me julistetaan evankeliumin sanomaa, että tämä maailma ei kaipaa Jumalan armoa. Se etsii lääkkeitä kaikkialta muualta. Ja sen tähden tällaiset intialaiset, monet harhaopit, kaikki nämä leviää sen takia, kun ihminen ei ymmärrä sitä, että Jumala on se, joka voi armoittaa. Jumalalta löytyy vain se todellinen rauha. Ihminen etsii kyllä sitä rauhaa ja kaipaa sellaista sisäistä lepoa ja tyynyyttä. Jotkut menevät jopa lääkäriin ja ajattelevat, kun on synnintunnosta, että tässä tarvitaan jotain lääkkeitä, kun on niin rauhaton olo. Ja voi olla päivästä tilanne, että juuri Jumala kutsuu tätä ihmistä. Tämä lopun aika on siitä surullista aikaa myös tässä hengellisessä kentässä, että tämä Jumalan armo on alennusmyynnissä. Julistetaan armoa, mutta ei pyhän Jumalan armoa. Ensimmäinen korinttolaiskirje 10. luku jakeet 1-6 ja 11 kertoo Israelin kansan vaelluksesta, jonka Jumala on antanut meille tällaiseksi esimerkiksi ja varoittavaksi kuvaksi, että ei tehtä samoja virheitä. Jumala haluaa olla meille armollinen. Jumala haluaa siunata meitä. Jumalalla on hyvä tahto meitä kohtaan. Mutta se ei tapahdu mitään muuta kautta, ei mitään oikeutta, vaan juuri sen kautta, kun alussakin kuulimme, että olla kuulijaisia Jumalan sanaa. Ja nyt tämä Israelin esimerkistä Paavali kirjoittaa näin. Sillä minä tahdon, veljet, pitää teitä tietämättöminä siitä, että isänne olivat kaikki pilven alla ja kulkivat kaikki meren läpi ja saivat kaikki kasteen Mooseksen pilvessä ja meressä ja söivät kaikki samaa hengellistä ruokaa ja joivat kaikki samaa hengellistä juomaa. Sillä he joivat hengellisestä kalliosta, joka heitä seurasi, ja se kallio oli Kristus. Mutta useimpiin heistä Jumala ei mielistynyt, koskapa he hukkuivat erämaassa. Tämä tapahtui varoittavaksi esimerkiksi meille, että me emme pahaa himoitsisi niin kuin he himoitsivat. Tämä, mikä tapahtui heille, on esikuvallista ja on kirjoitettu varoitukseksi meille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Kun seuraa Raamatusta Israelin kansan historiaa ja katsoo sitä kansan tilannetta, niin tässäkin viitataan tässä korintolaiskirjan kohdassa siihen, että kuinka tämä kansa napisi ja oli tyytymätön ja ei nähnyt sitä Jumalan hyvyyttä. Ja tämän tähden Jumala ei mielistynyt kansansa. Siellä Joosua ja Kaaleb, heissä oli toinen henki, kun vakoilivat maata, niin he näkivät Jumalan valtasuuruuden. He ymmärsivät, että jos Jumala on heidän kanssaan, niin ei ole mitään hätää, he pystyvät valtamaan sen Kananimaan. Mutta nämä 10 muuta vakoilijaa, niin he toivat sellaisen sanoman, joka loukkasi Jumalaa. Ei me pysty menemään sinne. Siellä on anankilaisia, jättiläisiä. Ne on liian suuria meille, esteet on liian voimakkaita. Eli tämä Joosua ja Kaalebin henki, tämä oli Jumalan mielenmukainen henki. Se ei herättänyt kapinaa, mutta tämä 10 muun vakoilijan mielipide, niin se herätti sellaisen kapinan siellä, joka loukkasi Jumalaa. Ja nyt Raamattu sanoi, että tällainen mieliala ja Jumalan loukkaaminen, niin tämä oli yksi syy siinä, että Jumala ei mielistynyt oman kansansa ja he joutuivat vaeltamaan sitten siellä vielä 38 vuotta siellä erämaassa ja kaiken kaikkiaan 40 vuotta tämä vaellus kesti. Ja 20-vuotiaat ja sitä vanhemmat kaatuivat siellä erämaassa. He eivät päässeet Kananimaahan. Mutta nuoremmat pääsivät ja Joosua ja Kaaleb saivat sinne mennä. Tämä sanotaan lopun ajan luopumus ja tämmöinen uneliaisuus on todella konkreettisesti tänä päivänä nähtävissä Suomen Siionissa ja yleensä länsimaissa. Ja mä uskon näin, että yksi syy siihen on väärä armon julistus. Elikkä Jumalan armosta on tehty sellainen
synnin peitevaate, että tänä päivänä niin moni uskovainenkaan ja varsinkin tällaiset nuoret, jotka tulevat uskoon, niin he eivät edes tiedä, että mitä armo kattaa, mikä on Jumalan armo. Tämä on valtavaa armoa ja mikä on niin kuin Raamatun armon julistus se, että ja todistus siitä, että syntinen ihminen saa tulla aina Golgatan juurelle ja tunnustaa rikkomuksensa ja Jumala armahtaa tällaista ihmistä. Mutta sellaista Jumala ei armahda, joka lähtee puolustamaan syntiä. Jos ihminen harjoittaa syntiä ja alkaa puhumaan sen synnin harjoittamisen puolesta, tämä on normaalia. Raamatussa sanotaan, että tämä on synti, joka vie kadotukseen. Ja sitten lähdetään sanomaan, että kyllä armo kattaa sen. Sinä voit olla aivan rauhassa, ei mitään hätää, vailla sitä tietä vaan, niin kyllä sinä perit, koska Jumala on niin armollinen Jumala. Tämä ei pidä paikkaansa. Jumala ei armahda synnin harjoittajaa. Mutta ihmiset, joka tekee parannuksen, joka rikkomuksensa tunnustaa ja hylkää, se saa armoa. Synnin tunteva ihminen, niin kuin minäkin silloin oli kova synnin tuntoa. Se on ihana kokemus, kun saa tulla Jeesuksen Kristuksen nimessä Jumala eteen ja tunnustaa rehellisesti siinä, että minä olen syyllinen. Minä olen Jumalan syyllinen. Ja minä tarvitsen armahdusta. Ja minä katson ja kiinnitän katseeni Kristukseen, joka kuoli minunkin syntiini tähden Golgatan ristillä. Jumala armahtaa tämän ihmisen. Ja tämä on valtava armo. Se on pyhä armo. Koska tämä Kristuksen Golgatan uhri kattaa kaiken synnin ja kaikki vanhat teot. Ja vielä näet meidän tulevatkin teot, jos me ollaan nöyriä ja olemme rehellisiä Jumalan edessä. Mutta tämä väärä armojulistus, joka tänä päivänä vie ihmisiä kadotukseen, on juuri tätä, että sanotaan, että oikeastaan mikään ei ole enää syntiä. Ei tunneta ehkä Raamattua, ja jos tunnetaankin, sille annetaan enää sitä painoarvoa, että Jumala tarkoittaa juuri sitä, mitä hän sanoo. Ja sen tähden on tullut tämä tällainen henki pikkuhiljaa levinnyt koko Sionin, että kyllä Jumalan armo kattaa. Oltiin minkälaisia tahansa, kun me vaan tunnustetaan jollain tavalla Jeesus Kristus Herraksi ja me sanomme, että minä olen uskossa, niin kyllä me perille päästään. Valitettavasti asia ei ole näin. 10 neitsyjen vertaus on juuri kuva siitä. Ehkä kaikki lähtivät samalla innolla kerran matkaan. He ottivat kerran lampiinsa kaikki mukaan. Mutta 5 heistä oli tyhmää ja 5 viisasta. Ja nyt kun tämä armo kätkeytyy aina ja sitoutuu tähän Jumalan pelkoon, niin heiltä puuttuu Jumalan pelko. Ja tämä Jumalan pelko puuttuu sen tähden, että ei tunneta Jumalaa, ei tunneta pyhää Jumalaa. Koska Herran pelko on viisauden alku. Ja nämä tyhmät eivät varmasti tunteneet Jumalaa, koska olivat menettäneet viisautensa ja tulleet tyhmiksi. Ja sen tähden Jumalasta oli tullut jonkinlainen joulupukki, joka on niin armollinen, että saa tehdä mitä tahansa, niin armo kattaa ja sitä on kiva mennä kuuntelemaan ja aina jonkinlaista tyydytystä saa. Mutta todellisuudessa ihminen ei saa koskaan täyttä sisäistä vapautta väärän armojulistuksen alla. Se on konkreettinen kokemus, kun Jeesus sanoo, että rauha minä jätän teille. Ja tämä rauha on, tulee ja säilyy meillä, kun me ollaan rehellisiä Jumalan edessä. Ei tarvitse olla sillä tavalla, että sitä alttarilta haetaan joka kokouksessa sitä rauhaa, että minulla on niin ahdistunut olo. On määrättyjä asioita, jotka ahdistaa, jotka Jumalan mielisiä asioita. Mutta sellainen käsittämätön ahdistus voi johtua juuri siitä, että asiat Jumalan kanssa ei olekaan kunnossa. Jeremia oli aikansa sellainen profeettia, joka voisi aivan niin kuin hyvin vetää tähän meidän päivään. Israelin kansa oli sellaisessa tilassa silloin, että Jumalan tuomiot aivan niin kuin roikkuivat siinä jo yllä ja Jumala sanoi, että vielä on viimeinen mahdollisuus tehdä parannus Israelin kansalla. Jeremia oli tällainen profeetta, joka vielä sanoi, että Jumalan armo vielä olisi käytössä, jos nyt tämä kansa kääntyisi. Ja Jeremia oli oikeastaan siinä tilanteessa, missä voisi ajatella, että tänä päivänä on Suomen kansa, Suomen siinä ja koko Suomen kansa. Me ollaan lähellä Herran tulemusta. Me ollaan siinä tilanteessa, että pian seurakunta täältä lähtee. Ja seurakunta on äärettömän voimaton Suomessa juuri sen tähden, että meillä ei enää oikein tahdo olla sellaista rehellistä julistusta. Ja tällaisia julistajia, joita on muutamia meidän maassamme, niin niillä ei enää oikein avaudu ove. Koska on niin paljon syntiä seurakuntien sisällä, että pelätään, että seurakuntalaiset lähtevät pois. Ei siitä saa puhua.
ei semmoisista asioista, älä ota sitä asiaa esiin. Mäkin tulen monta sellaista saarnamiestä, jotka sanoo, että ei voi mennä sinne. Sinne on vanhemmiston kanssa keskusteltu, että siellä ei voi enää julistaa sitä, koska siellä on seurakunnan sisällä sellaisia henkilöitä, ja he voivat olla vielä suuria uhraajia kaiken lisäksi. Se on hirvittävä asia, kun ajattelee ikuisuuden kannalta tällaista tilannetta. Jeremia 6, jakeet 13 ja 15 sanoo näin. Sillä kaikki niin pienet kuin suuretkin pyytävät väärää voittoa, kaikki niin profeetat kuin papitkin harjoittavat petosta. He parantavat minun kansani vamman kepeästi sanoen, rauha, rauha, vaikka ei rauhaa ole. He joutuvat häpeään, sillä he ovat tehneet kauhistuksia, mutta heillä ei ole hävyn tuntoa, he eivät osaa hävetä. Sen tähden he kaatuvat kaatuvien joukkoon, sortuvat, kun minä heitä rankaisen, sanoo Herra. Siinä Jeremiassa, kun lukee Jeremian kirjaa, niin näkee, että Jumala sanoi, että hän on monta kertaa lähettänyt profeettia Israelin kansan keskuuteen. Ja Jumalan rakkaus kansansa kohtaan on ollut suuri. Hän on aina lähettänyt ja varoittanut, että tehkää parannus näistä asioista, kääntykää, niin vielä Jumala muuttaa tämä Israelin kansan kohtalon. Mutta kuinka kävi tämän kansan kohdalla? He vain jatkoivat sitä ja nämä väärät ylistävät koko ajan sanoivat, että ei mitään hätää, asiat aivan kunnossa kansalla. Ja tämä väärien profeettojen sanoma voitti niiden sanoa, niin kuin Jeremiankin ja näitä, jotka Jumala oli lähettänyt sanomaan, että nyt on viimeinen hetki tehdä parannus. Israelin kansa joutui pakkosiirtolaisuuteen ja kaikki toteutui, mitä Jeremia oli profetoinut. Ja vielä sen tuomionkin alla sitten Jeremia toi sanomaan, että kuinka pitää jatkaa ja mennään vielä eteenpäin. Jumala halusi koko ajan auttaa kansansa. Mutta Jumala ei voi antaa asioissa periksi, mitkä on Jumalan vanhurskauden vaatimuksia vastaan. Hosean kirjassa 4. luku jakeet 2 ja 3 sanoo näin, mikä kuvaa hyvin tätä aikaa. Vannotaan ja valhetellaan, murhataan, varastetaan ja rikotaan aviot, murtaudutaan taloihin ja verityötä seuraa. Sen tähden maa murehtii ja kaikki siinä asuvaiset nääntyvät. Metsän eläimet ja taivaan linnut, myöskin kalat merestä, katoavat. Miika 3. luku jäi 5. Näin sanoo Herra niitä profeetteja vastaan, jotka eksyttävät minun kansaani, jotka huutavat rauha, kun heidän hampaissaan on purtavaa, mutta julistavat pyhän sodan sille, joka ei anna mitään heidän suuhunsa. Kolme tällaista arvoitettua, joita minä pidän hyvin korkeassa arvossa menneitä herran julistajia oli muun muassa Frank Manks ja William Booth ja sitten Emmanuel Minos, joka vielä elääkin. Niin heillä kaikilla oli samanlainen sanoma tästä ajasta, kun Jeesus tulee. He nimittäin, Frank Manks muun muassa siinä näkykirjassaan sanoi näin, että tämä lopun aika on siitä vaarallista aikaa, että armo julistetaan synnin teon päälle. Ja kuulijat eivät enää ole kiinnostuneita raamattutunneista, ei rukouksista, vaan tilalle tulee sellaista viihdettä, kevyttä, johon on helppo tulla. Samat oli William Booth, joka näki kansojen tilanteen juuri ennen Jeesuksen tulemusta. Ja Emmanuel Minoksen tämä sanoma, jonka hän löysi sieltä, tai oli saanut sieltä eräältä vanhalta sisarelta, ja se oli vuodelta 68, ehkä olette kuullutkin sen, niin siinä oli aivan samanlainen sanoma tästä ajasta. Ja siinä oli vielä yksi tämä, mikä ehkä on hyvinkin ajankohtainen, kun sanoi, että silloin kun kansojen liikkeet on voimakkaita, eli tulee näitä pakolaisia runsaasti tänne maihin, niin se on se huippukohta, eli silloin tämä aika on päättämässä. Kuinka moni muuten lukenut sen tai kuullut sen Emmanuel Minoksen, joka tämä nainen antoi silloin? Vuonna 68 ja Emmanuel Minos julkaisi sen joskus 2000-luvun alussa. Mulla ei sitä mukana nyt ole, mutta se on todella ajankohtainen. Siinä oli paljon sellaista, mikä nyt on aivan tänä päivänä silmin nähtävissä. Sananlaskuissa ensimmäinen luku, jakeet 29 ja 31, Jumala sanoi näin, että koska he vihasivat tietoa, eivät valinneet osaksensa Herran pelkoa, eivätkä suostuneet minun neuvooni,
vaan katsoivat kaiken minun nuhteluni haluaksi, saavat he syödä oman vaelluksensa hedelmiä ja saavat kyllänsä omista hankkeistaan. Tämä oli tilanne, kun profeetta Jumala oli lähettänyt sanoman ja juuri tässä oli se mahdollisuus, että Jumala haluaa armahtaa, Jumala haluaa auttaa ja siunata. Ja silloin, kun tämä katsottiin yleen, niin Jumala henki lakkasi puhumasta. Sitten kun tuli hätä, hirvittävä hätä ja huudettiin Herraa, niin yleinen luulo on se, että ihminen voi itse ratkaista sen, milloin Herra auttaa. Että sanotaan esimerkiksi näin, mitä vihollinen aina sanoi, että sitten sairas vuotaa, sitten vähän ennen kuolemaa, niin ota sitten Herra Jeesus vastaan, huuda sitten armoa. Mutta Jumalan sana sanoo näin, että niin kuin tässäkin sanalaskussa, niin se loppuosa, että kun Jumala oli puhunut ja hänen puheensa hyljättiin, niin sen jälkeen, kun Jumala lakkasi puhumasta ja tällä ihmiselle tuli hätä, niin Jumala ei vastannut millään tavalla enää tähän hätään. Ja tämä on niin äärettömän tärkeää meidän ymmärtää uskovaisena, että kun me nähdään, että Jumala esimerkiksi vetää jotain ihmistä pelastukseen, niin meidän kannattaa rehellisesti heti tuoda tälle ihmiselle aivan selväksi se asia, että sulla on etsintäpaikka nyt. Kukaan ei voi tulla Jeesuksen tyköille isä, joka taivassa häntä vedä. On kyllä valtavia ihania tilanteita minunkin kohdalla ollut, että sairausvuotiailla ihminen on tullut uskojaan elämänsä Herralle ja on kokenut uudistus syntymiseen. Mutta se ei ole mikään automaatio, me ei voida ollenkaan tuudittaa yhtään ihmistä siihen, että se toimii jokaisen kohdalla samalla tavalla. Koska Raamattu on jäänyt siihen minkäänlaista vastapohjaa. Ja sen tähden on niin tärkeää tämä, että kun Jumala puhuu, niin silloin kannattaa kuunnella. Totser sanoo näin, että Jumala puhuu sellaiselle ihmisille, jotka haluavat kuulla. Mutta jotka ei halua kuulla, ei Jumala puhu heille. Jokaisen ihmisen kohdalla tulee sellaisia pysäyksiä, että Jumala alkaa puhumaan, Jumala lähestyy ihmistä. Ja silloin, kun puhutaan tästä etsikkoajasta, niin se on todella arvokas aika ihmisen elämässä. Se on todella arvokas aika. Koskaan me emme tiedä, että puhuuko Jumala vielä sen jälkeen. Onko tämä viimeinen puhe tälle ihmiselle? Me emme ymmärrä ollenkaan alkuunkaan sitä, että me ollaan ikuisuuspersoonia. Kukaan meistä ei pysähdä ikuisuutta, joka meissä on alkanut. Meidän naapurissa asuu ikuisuus. Jokaisessa ihmisessä asuu ikuisuus. Ja tämä on vain näitä lähtölaskelmia ja askelia, mitä me nyt käydään tässä. Ja sitten vain jatketaan ihan kaikista ihan kaikiseen. Ja sen tähden tämä vastuu meidän uskovaisellakin on niin suuri. Meidän ei saa uskovaisena langeta siihen, että me ollaan niin kuin sellaisia helppoheikkiä, että me kaupataan Jeesustakin vaan hyvin kevyesti, että ottakaa nyt vaan ja kokeilkaa tätä, että Herra antaa vaan jotain hyvää. Ei se ole rehellistä evankeliointia, vaan meidän tulee sanoa, että aivan rehellisesti sen, että tämä on pyhä tie. Ja kun me lähdetään kertomaan evankeliumin sanomat ihmisille, niin kyllä meidän kannattaa olla rehellisiä siinä ja sanoa, että ei tämä kaikki ruusulla tanssimista ole, mutta tämä päämäärä, se on niin valtava. Sen tähden me halutaan, että sinäkin pääset iankaikkisen elämään perille sisälle. Tässä on yksi syy siihen, että niin monet luopuvat tänä päivänä uskosta. He ovat saaneet aivan väärää kuvaa. He ovat lähteneet ehkä tämmöisen liian kevyen vastaanottamisen kautta liikkeelle, että ensimmäiset myrskytuulet ovat tulleet, he ovat heti luopuneet, että tällaista tämä onkin. Se on hyvä tietää jo lähtövaiheessa, että tämä tie on loppujen lopuksi tämä taistelujen tie. Ja tämä taistelu tulee kiihtymään loppua kohti. Jokaista rakennusta kerran koetellaan myrskyllä, viimeistään silloin, kun elämänlankaa ollaan katkaisemassa. Ja silloin vain ratkaisee se, mikä on meidän perustus. Onko se kallioperustus vai onko se hiekkaperustus. Mutta jokaisen talon myrsky kerran koettelee. Tämän tähden ei meidän saa olla epärehellisiä tässä, kun me ihmisille kerromme. Mutta meidän tulee tosi rukoilla sitä viisautta, että me osaisimme tuoda sen sillä tavalla esiin, että Jumalan pyhä henki voisi yhtyä niihin meidän sanoihimme. Tämä armo on kasvualusta. Tämä on ihana olotila. Sinä kun tulit uskoon, niin Jumalan pyhähenki tuli asumaan sinun pyhähengen temppeliin. Tämä salikotelo muuttui pyhähengen temppeliksi. Ja pyhähenki asuu sinussa ja minussa. Ja kun pyhähenki asuu meissä, me ollaan armon kasvualustalla. Ja nyt kun Paavali
puhuu Tiitukselle, kertoo tästä, niin hän sanoo toisessa luvussa, jakeet 11-14, tästä näin. Sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille ja kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailmanajassa, odottaessamme autuaalisen toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen kirkkauden ilmestymistä. Hänen, joka antoi itsensä meidän edestämme, lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselle omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Huomasitko näistä jakeista, että tämä armo kasvattaa meitä pyhyyteen? Armo kasvattaa meitä hylkäämään sitä maailmallisuutta. Raamattu sanoo siellä Jaakobin kirjassa, että ystävyys maailmaan on vihollisuutta Jumalaa kohtaan. Ja se, mikä on niin ovelaa tässä, varsinkin tässä lopuajassa, on juuri se, että nämä maailmalliset arvot aletaan nostamaan sellaiseksi hyväksytyiksi ja aivan tavoiteltaviksi. Ja nämä on juuri sellaisia asioita, jotka eivät Jumalaa miellytä. Jos armo ei kasvata meitä hylkäämään tätä maailmallisuutta ja pyhittymään jollain tavalla, niin on suuri vaara, että me ollaan ajautumassa pois armosta. Kun Efesolaiskirjeessä Pyhä Henki sanoo siellä näin, että älkää saattako murheelliseksi Jumalan Pyhää Henkeä, joka on annettu teille sinetiksi lunastuksen päivään saakka. Niin näillä viidellä tyhmällä neitsiöllä tapahtui joku tämmöinen prosessi. Heidän käsityksensä Jumalasta oli jollain tavalla alkanut muuttumaan siihen suuntaan, että ei Jumalan sana ole niin nuukaa. Ja ehkä heidän ajatuksensa pikkuhiljaa alkoi tulla tällaisiksi maailmanmielisiksi. Ja Jumalan kuva alkoi muuttumaan pyhästä Jumalasta joskin muuksi. Ja nyt kun tämä Jumalan kuva alkoi muuttumaan erilaiseksi, niin Pyhä Henki murehti aikansa, koska Jumala haluaa, että me emme lähde pois tätä tieltä. Mutta jos se jatkuu se väärä suunta ja Pyhä Henki murehtimista, niin kyllä Raamattu osoittaa sen, että Pyhä Henki poistuu. Pyhä Henki poistuu ihmisestä. Ja sen tähden tämä lopuaika varsinkin on sellainen aika, josta Raamattu sanoo, että monia luopuvat uskosta. Tämä ajan henki on niin valtava voimakas ja vihollisella on väkeviä asioita tänä päivänä. Eli meidän tulee todella kulkea vastavirtaan rohkeasti näinä päivinä. Virta menee lujempaa ja lujempaa väärään suuntaan. Se vaatii niin kuin enempi siinä mielessä ponnistusta, että me ollaan menossa vastavirtaan oikeaan suuntaan. Viiden tyhmän kohdalla oli tapahtunut jotenkin näin, ja öljy oli menetetty, vaikka lamppu oli vielä jäljellä. Eli se lamppu vain kuvaa sitä, että nimi säilyi, niin kuin siellä Sardeenin seurakunnan kohdalla ilmestyskirjassa, ja sitten siellä Laodikean seurakunnan kohdalla nimi oli, mutta elämä ei ollut. Toinen Timoteus kirjeen toinen luku ja yksi sanoo, vahvistu siis poikani siinä armossa, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja tämä vahvistuminen tapahtuu vain Jumalan tuntemisen kautta. Armo ja rauha lisääntyykö teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta. Ja jokainen tietää, että häntä opitaan tuntemaan vain sanan kautta ja rukouksella, seurustelemalla hänen kanssaan. Jumala on luonut meidät itseään varten ja hän haluaa seurustella meidän kanssa. Jumala haluaa puhua sinulle ja minulle. Jumala haluaa kuulla meidän rehellisiä ajatuksia. Jumala on luonut meidät itseään varten juuri tätä varten ja tämä on se ikuisuustilanne, missä me sitten kerran olemme. Toinen Timoteuskirje, toinen luku, jakeet 15 ja 18 sanoo näin. Pyri osoittautumaan Jumalalle semmoiseksi, joka koetukset kestää. Työntekijäksi, joka ei työtään häpeä, joka oikein jakelee totuuden sanaa. Mutta pysy erilläsi epäpyhistä ja tyhjistä puheista, sillä niiden puhujat menevät yhä pitemmälle jumalattomuudessa ja heidän puheensa jäytää ympäristöä niin kuin syöpä. Raamattuhan sanoo, että tämä lopuaika on myös sellainen, että hyvin helposti haetaan korvasyyhyn sitten sellainen sopiva julistaja tai sopiva seurakunta tai sopiva yhteisö, missä voidaan mennä sen mukaan, mikä itse koetaan oikeaksi. Ja Jumala ei halua, että näin mennään. Voi olla näin, että joskus sellainen julistaja
Niin kuin minunkin otsaan paljon lyödään lakipitoisuuden leimaa ja moni muistakin otsaan lyödään, että on lakipitoisia. Mutta en usko, että mä olen lakipitoinen, vaan minä haluaisin olla rehellinen. Ja rehellisyydessä rakastaa jokaista, joka tälle tielle on lähtenyt. Kun tuli uskoa, niin ensimmäinen murhe ja aivan muutaman vuoden kuluttua minulla oli se, että monet, jotka samaan aikaan lähtivät uskon tielle kuin minäkin lähdin, niin he lähtivät seurakunnan takaovesta pois. Ja jotenkin tämä laskee tullut sydämelle jo voimakasta, minkä tähden, mitä he ovat kokeneet, kun he lähtivät kerran iloiten tälle tielle ja nyt he ovat maailmassa. Jumala on erittäin murheellinen tällaisesta tilanteesta. Kerran lähdettiin taivas tielle, muutaman vuoden kuluttua sitten ollaan takaisin maailmassa. Ja sieltä ei olekaan enää helppo tulla takaisin sitten. Siellä on tavallaan jo poljettu jollain tavalla tätä Kristuksen armoa. Mutta onneksi sieltä tullaan. Kysymys ei silloin ole vielä luopiosta, vaan langenneesta. Raamattuhan puhuu luopiosta, että luopiolla ei ole enää mitään paluuta. Se on mennyt niin pitkälle, mutta langenneessa tilassa voi olla jopa vuosia ihminen ja vielä palata sieltä takaisin. Tämä meidän aikamme, kun ollaan rehellisiä, minun mielestäni meidän tulee olla rehellisiä, koska Jumala odottaa rehellisyyttä. Niin Juudan kirjeessä sanotaan näin, 4. jae. Sillä teidän keskuuteenne on pujahtanut eräitä ihmisiä, joiden jo aikoja sitten on kirjoitettu tulevan tähän tuomioon, jumalattomia, jotka kääntävät meidän Jumalamme armon irstaudeksi ja kieltävät meidän ainoa valtiaamme ja Herramme Jeesuksen Kristuksen. Jumalan armo on muutettu irstaudeksi silloin, kun lähdetään puolustamaan syntiä. Ruotsin luterilainen naispiispa Lesbo sanoi, että Ruotsin kirkosta, luterilaisesta kirkosta pitää poistaa risti ja sen pitää laittaa rukouskammiot, joissa kumarrutaan Mekkaan päin. Yksi tällainen, johon tämä koskee. Meidän arkkipiispamme myös sanoi ja pyysi anteeksi homoilta ja lesboilta, että kirkko on väärin suhtautunut. Näihin asioihin, joissa Jumala sanoo, että ne on kuoleman syntiä, jotka sitä harjoittaa, jotka eivät tee parannusta. Sieltä voi tulla uskoon, aivan niin kuin murhaajakin voi tulla uskoon, jos tekee parannuksen. Mutta nämä raamaton totuudet on niin totta tänä päivänä olleen voi. Tällaiset ihmiset, jotka vaikuttavat suuriin kansanjoukkoihin, jotka muokkaavat suuria mielipidemuutoksia suurissa joukossa, he ovat muuttaneet Jumalan armon irstaudeksi. On järkyttävää heidän kerran astua, jos ei parannusta tapahdu, konkreettista parannusta, Jumalan kasvoi eteen, koska sinne me kaikki kerran yksilölle menemme. Meidän ei kannata tinkiä Jumalan sanan totuudesta, koska silloin me teemme itsellemme vahinkoa, vaan nöyrästi sanoa, jos olemme virheitä tehneet niin kuin me vajavaisia olemme, että Herra, armahda minua tässä asiassa, minä olen tehnyt väärin ja minä haluan tunnustaa sen ja sitten Jumala sanoi, että se on anteeksi annettu Kristuksen uhrin tähden. Koska Johanneksen ensimmäinen kirje, viimeiset jakeet 2 sanoi, että jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä, jos me tunnustamme. Mutta jos me emme tunnusta niitä ja jatkamme sitä, niin silloin me olemme, niin kuin Johanneksen ensimmäinen kirje 3 luku sanoi, että joka syntiä harjoittaa. Siinä on meidän 38 käännöksessä tekee, se on huonompi sana se tekee. Muun muassa koilo kääntää sen harjoittaa, eli se on sellaista jatkuvaa synnin tekemistä. Niin siinä sanotaan, että se on vihollisen alla silloin tällainen ihminen, se kulkee silloin pimeydessä. Jakobin kirjassa 3 luku jae 1 ja 2 sanoo näin, joka olisi hyvä meidän arkkipiispaammekin lukea, että veljeni, älkää aivan monen teistä pyrkikö opettajiksi, sillä te tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion. Sillä monessa kohdassa me kaikki hairahdumme. Jos joku ei hairahdu puheessa, niin hän on täydellinen mies ja kykenee hallitsemaan myös koko ruumiinsa. Sen tähden jokainen saarnamies, vastuullinen evankelista, kaikki ovat tarkemman kontrollin alle Jumalan edessä, koska he vaikuttavat moniin muihin. He ovat niitä rakentajia. Ensimmäinen korintolaiskirja 3 luku, kun puhuu rakentajista, niin siinä puhutaan myös näistä julistajista. Jos joku rakentaa hyvistä materiaalista tai huonosta materiaalista, niin se rakennus kestää kyllä, jos se on kalliolle perustettu.
mutta ne, mitkä on heiniä, olkia, puuta, se palaa, koska se menee tulen läpi. Mutta tämä rakentaja, julistaja, se on suurimmassa vastuussa Jumalan edessä, kuinka hän on rakentanut. Paava ei ole yksi rakentaja. Jumala haluaa, että me pääsemme kotiin saakka. Sinut ja minut Jumalan kutsu on sitä varten, että hän rakastaa sinua ja minua. Hän haluaa ja oikein kaipaa ja odottaa sitä, että kun pasuna kajahtaa Jeesus hakee morsian seuraavana kotiin, että sinä ja minä ollaan siinä joukossa mukana, joka täältä lähtee. Ja tämä on Jumalan rakkautta. Minä ymmärrän sen omallakin kohdalla, että kun me puhutaan rakkaudesta ja me halutaan rakastaa ihmisiä, niin se ei ole todellista rakkautta se, että me taputellaan ihmistä kadotukseen. Se on helppoa ja me saadaan myötätuntoa. Mutta se on todellista rakkautta, vaikka voi olla näin, että välitkin katkeaa, kun me jossain tilanteessa saadaan kertoa, että Jumala haluaa sinunkin pelastaa ja sinunkin on sen tähden annettu elämä Jeesukselle Kristukselle. Koska kerran astutaan Jumalan valtaistumeen eteen. Ne on monesti hankalia tilanteita. Ja Jumala haluaisi, että me saataisiin siihen sellaista taivaallista rohkeutta, että me uskaltaisimme tehdä sen viisaasti ja rakkaudessa, mutta kuitenkin jokaisen, jonka me haluamme kerran taivaan kotiin, niin saataisiin pysäyttää näillä ajatuksilla ja kertoa heille Jeesuksesta ja näistä ikuisuusasioista. Tuo on yksi sellainen asia, joka pysäyttää, jos Pyhä Henki on paikalla. Kun sanoi tällaiselle lähimmäiselle sen, että tiedätkö, että sinäkin olet ikuisuuspersoona. Sä et koskaan voi pysäyttää ikuisuutta, joka sinussa asuu. Jos Pyhä Henki sytyttää tämän ajatuksen ihmiselle, niin ihminen todella alkaa miettimään, että näinköhän on. Koskaan ei voi pysäyttää ikuisuutta, joka meissä on alkanut. Ja se on Raamatun totuus. Se on niin suuri, käsittämättömän suuri.